Vanha linna Tre Kronor tornineen sijaitsi korkeimmalla paikalla. Varakkaimmat asuivat kivitalossa Stortoritin ympärillä ja sen lähikaduilla. Mutta monet olivat köyhiä ja saivat tyytyä yksinkertaisiin puutaloihin ympäri kaupunkia. Tukholmassa oli suuri satama ja alukset seisoivat laitureissa vieri vieressä. Monta sataa purssimiestä odotti laivaan pääsyä ja purjehdusta Puolan ja Saksan rannikolle, sillä kuningas Kustaa II Adolf yritti ottaa ohjat käsiinsä Itämerellä. Telakka, missä Vaasa rakennettiin, oli yksi maan suurimmista työpaikoista. Siellä oli 400 työntekijää ja sitä vuokrasi kaksi hollantilaista laivanrakentajaa, Henrik Hubertsson ja hänen veljensä Arend Teutschort. Se oli perheyritys, jossa Henrikin ruotsalainen vaimo Margareta Nielsdotter vastasi kirjanpidosta. Naisten asema tuli yhä tärkeämmäksi nyt, kun miehet olivat sodassa. Jotkut heistä valoivat kynttilöitä aluksien kaikkiin lyhtyihin. Kahden vuoden jälkeen oli Vaasa valmis siirrettäväksi Tre Kronor linnan edessä olevaan satamaan. Se oli yksi Euroopan raskaimmin aseistetuista aluksista. Niille kahdelle asekannelle, jossa 450 miehen piti elää, otettiin yhteensä 64 tukkia. Sunnuntaina 10. elokuuta 1628 purjehti Vaasa neitsyt matkalleen. Aluksen rakenne teki sen epävakaaksi. Tegelvikenin kohdalla tulee sitten tuulenpuuska, joka saa sen heilahtamaan muutaman kerran edestakaisin. Se kallistuu voimakkaasti ja Blekholmenin edustalla tulee vesi tykinaukoista paapurin puolelta sisään. Muutamassa minuutissa Vaasa uppoaa seilattuaan vain kilometrin matkan. Purjeet ylhäällä, liput ja kaikki. 30 hukkuu. Joitakin viikkoja katastrofin jälkeen 5. syyskuuta 1628 kokoontui osa valtioneuvostoa Tre Kronorin linnaan kuninkaan velipuolen valtionamiraali Carl Carlson Gyllenhielmin johtamana. Mutta oikeus ei löydä ketään syyllistä. Muutaman epäonnistuneen nostoyrityksen jälkeen Vaasa lepää Tukholman satamaväylällä merenpohjassa yli 300 vuotta. Luultavasti Vaasan sukellusyrityksiä tehdään useita 1800-luvulla sekä 1900-